Oikein hyvää lauantai-päivää. Nyt on siivouspäivä. Minulla niin hirveästi tekisi mieli mennä jatkamaan tuota maalaisremonttia, mutta pakko on siivotakin, niin rupesin kahtomaan, että tuossa on hyvää harmaa tuo, minkä panin tähän eteisen seinään. Eli tässä olen maalannut muutama vuosi sitten nämä paneelit. Nämä oli ihan raakapuulla tuolla ne kyrä ja tuosta mennään tuonne yläkerran porttaikkoon. Nämä maalasin. Kyllä ei ole vielä oksat puskinut läpi, vaikka en laittanut sitä, onko se nyt oksan vahaa vai mikään nimeltään. Enkä laittanut mitään pohjamaalia, enkä paneelimaalia, kun paneelimaalit on kauhean kalliita. Ja kun menette rautakaupasta tai maalikaupasta kysymään, niin kyllähän siellä kaikki mahdolliset Mutta jos joku haluaa oikein todella huolella tehdä, niin silloin vaan tekee pohjamaalilla ja paneelimaalilla. Tämäkin on 6 paneelia kauttaaltaan, niin ne oksat tahtoo pihkaa työntyä läpi sitten maali, mutta ei ole työntynyt. En muista tarkkaan montako vuotta on aikaa, mutta tuo olisi kyllä hirvittävän hyvä harmaa tuonne yläkerran sinne aulaan. Sitten mä katsoin, että tässä on pari sille yläkerran isolle komerolle, minkä minä sieltä roudasin. Tai palottelin. Tämä oli aikaisemman omistajan jäljiltä verannalla ja tämä oli niin sanottu siivouskomero, mutta kun minä ajattelin, että ei ole imurinkaan hyvä ehkä verannalla kylmässä olla, niin minä toin sen tähän. Silloin remontin yhteydessä vaihoin tuohon kapeamman naulakon. Tässä oli semmoinen varmaan yhtä leveä tänne komeron reunaan asti. Mutta kuinka ollakaan, niin siivouskomerossa on sitten painepesuri. Remontti. Tarvikkeita ynnä muita, ja imuri on milloin missäkin. No imuria kyllä enemmän tarvii kuin painepesuria, ainakin talvella. Mutta sen minä vaan ajattelin, että tähänhän sen saisi tämän viereen sitten, että laittaisi sitten niin kuin naulakon pois. Ja sitten vaatteet, mutta en tykkäisi ehkä, ja sitten menisi tuo kaunis harmaa seinä umpeen. Ja sitä paitsi siinä on ne komerot, on kiinteet, eli yläkomero, niin nämä sivuseinät siinä on yhtä jaksoset korkeat, että se ei ole niin kuin joissain on lisäosana se, ne yläkomerot, että se tulisi sitten tämän viereen rumasti niin huomattavasti paljon korkeampana. Se tulisi kattoa asti, jos mahtuisi tuohon, miten se näyttää. No kyllä se varmaan mahtuisi, onhan ne sillä lailla mitoitettu. Mutta minä jatkan siivoamista, huusholli on ihan hujahajaa. Pyykkikone pyörii ja kunhan saan siivouksen loppuun, niin sitten menen maalaamaan. En ole vielä maalaamaan selviytynyt. Kello on jo kohta 1, niin pakko on lähteä kaupalta hakemaan linnuille siemeniä ja muuta asiaa välttämätöntä ei olisi. Ruokaa on, sitä mykykeittoa on vielä ja sitten paistin pistin, kun ostin silloin niitä lihoja, eikä tullut pakkaseen laitettua, niin pienen paistin pisti uuni. Ei näe kyllä. Jos joku tulisi, niin tuonne taakse niin korkeat penkat, mutta ei tässä kyllä. Tää on kuule, minä panin nyt nauhoittamaan, niin kuunnellaan vieläkin kuuluu vinkumista. Tuosta on oksa. Katkennut lumeen painosta. Mikäs tuossa on männyoksa oikealla ja kuvaa ei auton pieni katki. Appelsiiniä pitää ostaa. Appelsiinit on hyvän makuisia tähän aikaan vuodesta ja mukava syödä niitä välipalaksi ja iltapalaksi. Enpä muuta tarvii. Linnunsiemeniä jos on, toivotaan, että on. Jos pikkusen kerkisin tänään maalata, niin sitten huomiseksi ei jäisi niin paljon. Huomenna on se aamulla. Pitää kyllä varmistaa, että onko se aika se aamun peli Kuuvelta, sen finaaliottelu. Jääkiekko. Tästä lumesta puhuttua varmasti
olen pannut merkille, että joitakin ärsyttää. Kyllähän sen nyt ihmiset ymmärtää. Tässä nyt niin tyhmiä olla, etteikö ymmärtää, että lumi kuuluu talveen. Mutta, ja sitten aina kuuluu niitä kommenttia, että jos ei tykkää lumesta, niin muuttaa kerrostaloon. Samalla tavallahan sitä voi sanoa kerrostalossa asuville, että jos tykkäätte niin paljon lumesta, niin muuttakaa tänne maalle. Kuka sitä nyt kotinsa jättää? Yleensä ihmisten yleisin puheenaihe on säästä ja siihen liittyvistä ilmiöistä, niin kai se on sitten sitäkin, että tullaan vaan sitä mainittua, niin kuin jos tekee tämmöisiä videoita aitona omana itsenään, eikä rupea mitään esittämään sen kummempaa, niin kyllä sitä sitten tulee aina sanottua. Kyllähän tämä kaunista on, katsokaa näitä puita, koivuja ja kaunistahan tämä, en minä sitä sano, mutta siitä on niin monella eri tavalla haittaa minullekin tavalliselle mökin mummolle, että ei vaikka ei isot alat, että nyt on raktori käynyt varmaan, kiitos vain joka päivä. Kun ei enää mahu kolalla tekisi, on sitä painavaa märkää lunta, suojalunta ei tehdä meikäläisen selällä, niin vaikka olisi minkälaiset kun ne penkat on niin korkeita, että ei saa työnnettyä kolalla enää minnekään, ei mahu naapurin rajalle asti, olisi pitänyt tehdä. Mutta kun sitä olisi pitänyt tehdä, sitten joka päivä olla siinä tekemässä, että sitä tuli niin paljon ja ei sitten töissä kun käympi, niin ei pysty niin hirveästi tekemään kaikkea, vaikka haluaisikin. Siinä on mehtäkoneita vasemmalla. Se ajokonetta ja oliko siinä motokki. Kyllä savotta on paljon tehnyt täälläkin. Tää Luostaritien varrella on ihan kovan tien varrella niin pinoja tästä kun Tuusniemelle lähetä, mutta ei kuulu ulina. Ainakaan se ulina mikä aikaisemmin kuului. Ei 5 asteessa pakkanen käynyt yönkään aikana, että semmoista nyt on 3 astetta, vaan 3-4 asteekin vielä ollut eilisestä. Eilenkö se alkoi iltapäivä, tai eilen alkoi aamullahan minä jo sen katsoin, että oli jo edellisen yön aikana pakkanenkin. Niin kun ei pitäisi tämän kovempia pakkasia katsoa, vuosi sitten tähän aikaan oli 30, melkein 30 asteen pakkaset. Vielähän ne on nekin eessäpäin ja sitten vielähän se varmaan pitää ja sitten niitä tuiskuja. Taitaa tulla meikäläisen linkomies, hieno valtras, sitä on aina. Joo, mutta kevättä kohti on niin ihanaa, valon määrä on lisääntynyt, on jo melkein kai lähemmäs 6 jo sillä tavalla valossa, että koirat kanssa pihalla ei tarvii vielä ulkovalloa laittaa. On mulla mainstay maskia kun siirsi auto, mutta on onneksi. Pitää muistaa kauppaan laittaa. Onhan se kiva kun on auto taas kunnossa. Estää, että sitä kertyy nyt taas kun lähden maanantaina töihin, niin sehän eikä se taas luvannut uutta lumisait alue. Oho, äkkinäiseltä sammu. Mikäs pykälä siinä on? Uutta lumisaitta lupas, niin että nyt jos on pari päivää satamatta, niin huomenna jo alkaa. No, eipä puhuta lumesta sitten sen enempää, mutta mennään Karvion K-Markettiin.
sitten mukko. Sotta jää kylmään auto oltava. Kello on kohta 3 ja kyllä minä niin jääkiekko hullu on, että minä lähden kyllä kahtomaan sen Ruotsin peli ja peukut pystyy, että Ruotsi saisi pronssia Slovakia vastaan. Ja sitten huomenna peukut pystyy aamulla, että Suomi voittaisi kultaa, niin sitten olisi Pohjoismaihin 2 mitalia. Voi, mutta Suomen peli tietysti tärkeä. No, joka tapauksessa Suomi saa ainakin hopeita. Nyt pistäkää silmät kiinni, jos ette halua nähdä, mitä minä olen täällä tänä päivänä tehnyt. Eli minä enpä paljon mitään, kun menin siivouksissa niin kauan tuolla. Tuolta kahtelin noita vanhoja maalipurkkia ja onko sillä mitään, mitä hyödyntää. Ja sitten minä tuolla siivotessa ihailin sitä harmaata eteisen seinää ja miten hyvin harmaa käy valkoisen kanssa. Ja sitten tässä sain tuosta patjasta, vanha patja reuhka siinä seinää vasten, niin sain sitten idean. Ja siihen se meni nyt se minun vanhan piirongin maali, kun minä rupesin sitten innokkaasti tuota vetämään sitä tänne seinään. Ja kyllä minä tykkään. Tämä on semmoinen, nyt tietysti näyttää vähän kirjavalta, siinä on valkoinen pohjamaali. Ja sitten, että kyllä sen toiseen kertaan joutuu vielä maalaamaan. Tästä tulee semmoinen lämminhenkinen, rauhoittava huone, mihin minä kiikkustoolin laitan sitten, ja, tai nojatuolin ja jalkalampun ja käsityönurkkauksen, lukunurkkauksen, luen kirjoja ja teen käsitöitä sitten, kun minulla on aikaa siihen, mutta sillä silmällä tätä nyt sitten sisustetaan. Ikkunan puitteet ja ikkunaympäryslistat tulee valkoisella, kuten kaikki muut listat myös, että minä lopetan tältä päivältä nyt. Siltikin, vaikka en tämä enempää saanut aikaiseksi, niin tämän maalaisomman lähden kahtomaan sitä peliä. Ja huomenna aloitan sitten sen aamulla niin varhain, niin sillä lailla, että maalaan pohjamaalilla tuon seinän loppuun. Tietysti ensin raivaan tuolta vapaata tilaa tuonne pohjukkaan asti. Ja sitten sillä aikaa, kun se kuivuu, niin maalaan katon tämän. Sileä osan en varmaan mene tuonne vinolle osalle vielä katoon. Meneenkö sitten tuonne nurkkaan tuolla seinämaalilla, en tiedä. Se nähdään huomenna. Mutta maalaan katoon parin kertaa ja sitten maalaan tuolla harmaalla niin pitkälle kuin nyt minnekin nyt pohjamaalin. Sitten kyllä se kerkii näköjään aika nopeasti kuivua. Niin. Saan tätä sitten mukavasti eteenpäin. Nyt maanantaina alkaa työt, niin ei sitten tätä ei tehdä varmaankaan, kun viikonloppuisin, kun töistä kun tulee, niin alkaa olla jo niin hämärä. Tässä on kyllä nyt hyvä valo tuo, kun otin tuon varjostimen pois, mutta. Ja sitten mulla on kyllä jo aika selkeä visio, minkälaiset tapetit minä tänne laitan. Mutta semmoinen se on. Joku on varmaan sitä mieltä, että liian tumma. Tämä on tummempi pikkusen kuin tuo, aika huono ottaa tätä videolle tätä. Pikkusen tummempi kuin tuo makuuhuoneen tämän uuden, tämän seinä. Tämä on nyt tämän romukasa kaikki tiellä, mutta se on vanha piironki, se on nyt ottaa, tai vaatekaappi. Liinavaatekaappi sanottiin meillä kotona, saapi ottaa nyt vuorossa. Mutta tämä on vaaleampi tämä harmaa kuin mitä nytten tuo. Näkyykö paremmin, jos saa muuten katsoa? Eipä juuri. Näyttää vielä tummemmalta, mutta videolla näyttää tummemmalta kuin mikä se on. Mutta tämmöistä tänne tänä päivänä. Minä lähden tosiaan sitä peliä kahtomaan ja rauhoitun sitten illanviettoon. Päätän tämän videon tähän ja huomenna palataan. Heippa!